miksi Katis Pet Farm, tällainen hieno englanninkielinen nimi, joka tuntuu nyt tietenkin vähän typerältä, kun suomalainen nainen vetää tällaista yhdistystä Keski-Suomessa. Mutta kyse on siitä, että me olemme tulleet Pohjois-Norjasta, eli nämä ovat norjalaisia nautoja, joita on siis 9. Alun perin mulla oli 8 nautaa ja minun piti perustaa vanhainkoti näille naudoille. Mutta olikin käynyt sitten Silvistä, että lempi hieho niin oli Tiine tänne tullessaan. Lempihiehosta meidän matriarkasta tuli tänä aamuna vähän vaille kello 5 äiti. Taustalla mylvii lehmis, joka yritti omia vasikkaa. Ja meille on syntynyt tyttövasikka, joka on jo tissillä käynyt ja nyt nukkuu. Kakkakin on tullut. Eli Usko ja Toivo Sonnitti karkas laitumella olevien tyttöjen tykö vielä silloin, kun itsekin olin Norjassa. Ja sitten meille syntyy tänne vanhainkotiin niin vasikka. Toivotar on ihan Toivo Sonnin värit ja sen näköinen, niin uskoisin, että on Toivon jälkeläinen, niin siitä nimi Toivotar. Eli minulla on 9 nautaa. Ja ne on matkanut mun kanssa melkein vuosi sitten 1000 kilometriä tänne Keski-Suomeen. Mutta kuka mä oon? Ja miten ihmeessä mä oon tänne Keski-Suomeen nyt sitten päätynyt? Eli mä oon Kati, mä oon 53-vuotias. Toki tyhmä sanoo ikänä, mutta mä oon syntynyt 1971, eli milloin tahansa videon katsotkin, niin siitä voi sitten laskeskella mun iän. Ja mä oon ammatiltani sairaanhoitaja, mä oon kotoisin Espoosta Etelä-Suomesta. Mä oon naimaton, mulla ei ole omia lapsia, eli sikäli mikäli mä oon täysin vapaa tällaisen hulluun harrastukseen. Eli mulla on nyt tällaisia karvasia lapsia nyt sitten 9 nelijalkaista plus pihkakoira. Eli 10 olentoa elätettävänä, niin siinä on aika paljon tekemistä. Kymmenen vuotta sitten lähdin jo Espoosta ensin Pohjois-Suomeen töihin. Huomasin, että siellä tarvitsee kipsaustaitoa ja opiskelin ensin kipsiteknikoksi, sitten kipsimestariksi. Ja erinäisten sattumien kautta sitten törmäsin Norjassa lomareissulla niin Maajussiin ja päädyin sitten Maajussin kumppaniksi Pohjois-Norjaan. Suhteesta kaiken näköistä tapahtuu ja tästä varmaan teen podcastin jossain vaiheessa, missä puran vähän näitä kokemuksia ja ilman itkuja ei niistä jaksoista sitten selviä. Lyhyestä virsi kaunis, ei ollut kaunis tarina, siellä oli nääntynyt Maajussi. Mulla sitten kerääntyi 4 vuoden aikana, kun mä siellä Norjassa elin ja asuin, niin omia lehmiä. No, sitten tilan ovet meni kiinni. Eläimet olisi pitänyt laittaa kaikki teuraaksi, mukaan lukien mun omat, mutta mä en halunnut. Teuraaksi oli saatettua yli 80 eläintä ja se rikkoi mun sydämen niin monta kertaa, koska se kaikki tapahtui ei niin kauniisti ja liian äkkiä. Mä en ole mikään tilallinen eikä mulla ole mitään koulutusta ja kauhean eläinrakas, niin se oli aika kova paikka. Enkä halunnut saatella näitä kaikkia mun omia teurasautoon. Mutta joka tapauksessa niin siihen loppui sitten parisuhde. Ja se parisuhde oli loppunut kyllä jo 2 vuotta aiemmin, mutta olinpa siellä tilalla eläinten takia enemmän tai vähemmän. Ja myös tilallisen takia. Mä halusin, että hän saisi ovet kiinni ja tilan lopetettua kunnialla. Ja niin, että hän sekä eläimet vois hyvin. Hyvät tarkoitukset, mutta meni ihan persuuksilleen. Niin se välillä tuppaa käymään. Ja näin minä tulin viime vuonna elokuun lopussa Suomeen ja aloitin heti välittömästi työt Keski-Suomen hyvinvointialueella. Ja sitten eläimet tuli lokakuun lopussa pyhäinpäivänä. Karstulalainen firma
Hakalan kuljetus ne haki Pohjois-Norjasta. Ja tänne ne saapui pitkän matkan jälkeen. Hyvässä kunnossa. Oi hyvä tavaton. Kato, tiukka on mutka. Pääseeköhän ne? On kyllä niin taitavia kuskeja, että... Mun vauvat siellä. Siellä lukee, että suomalaisilta tiloilta, mutta nää nyt tulee vähän muualta. Mä oon sitten niiden kanssa täällä elellyt siitä asti. Ja tosiaan monituista vuotta vielä meillä on elettävänä yhdessä. Täyskasvuinen nauta saattaa elää yli 20-vuotiaaksi, jopa reilusti yli 20-vuotiaaksi. Sanotaanko silleen keskiarvot seilaa 15-20 vuotta. Niin on tässä projekteja. Ja nyt saat sinä sitten elää luomuvasikkana toivon mukaan vapaana elämässä loppuun asti. Pystyn teistä huolehtimaan ja pitämään huolta niin kauan kuin mussa henki pihisee.